Noniin. Joo, katsotaan. Oh. Vittu tää on siistiä. Miten tätä niinku ohjataan? Mä ymmärrä. Vähän soveltanut. Vähän nojailee vähän jalkaa. Onks? Tää käyttäytyy ihan eri tavalla, niinku, että jos sä nojaat, niinku, oot ihan takana tai keskellä. Oot sä missä kohtaa sä istut? Mä menen sitten suorilla sille ihan niinku melkein pitkälle. Okei.